Me tultiin nyt me ollaan lomalla. Tytöt on nyt lomalla. Me ollaan tällaisessa Edmonton Greenissä ja sitten täällä on aivan... Kesä, täällä on niin lämmin. Tossa on tällainen Sara ja sitten... Siis me ollaan tultu jonnekin... Siis onks nää... Moi! Tervetuloa Lontooseen. Täällä kaupungissa vilkkuu ja vilisee. Elikkä... Täällä on näitä paikkoja, missä voi käydä. Ja ihmiset myös asuu täällä. Ja täällä on myös paljon turisteja. Ja... No, beans. Yeah. Yes, also in Finland. Beans, what? Liikaa ääntä, tälleen valmistaudutaan klubille. Kumman valitset? This one? Täällä muuten tälleen. This one. Eritrealaiseen ravintolaan homaamaan settiä. Tässä oli odottelu cappuccino. Mummon pullalta tää. Tässä on kardemummaa sulle. Okei, 10 pistettä. Toi on paras. Sitten on ehkä tää. Sitten on toi. Sitten on toi. Se olisi ikävä yhdistelmä. This is what we were looking for. Ei mä näe sen! Okay, but look at time. What the hell is going on? Nyt käydään tässä korttia ylös. Ei Hosea. From the US. Tekisikö vähän mieli tota? Yes, we cannot. Yes, because we want to eat, but nowhere to eat. So they keep us hungry, and we are like, I want food, but we cannot have. So we are in the city. We are somewhere. We are underground. Bethhanel public subway. We cannot even come home because we are so hungry. Please. Okay, so now Nyt se on. done. Okei. Nyt tulee acting challenge. Me sanotaan eri tunnetilojen vaikutuksesta sama sana. Hyvin sanottu. Oikeasti lause on mitä sä teet. Ja ensin tulee... Ensin tulee utelias. Okei, joo. Noniin. Sä voit aloittaa. Mitä sä teet? Mitä sä teet? Toi kyllä hyvä. Seuraavaksi tulee hermostunut. Mitä sä teet? Mitä sä teet? Tulee vihan. Ärsytynyt. Mitä sä teet? Mitä sä teet? Okei, sitten tuomitseva. Mitä sä teet? Mitä sä teet? Ui, mä tulen tässä joku koulukiusa ja ahdistunut. Ei tässä. Oho! 2. Taika aika sitten tää, nyt tulee näitä... Voidaan tehdä vielä hyviä pari. vibrations. Okei. Tehdään flirty. Mitä sä teet? Okei. Mitä sä teet? Okei. Mitä sä teet? Mitä sä teet? Mitä sä teet? Hei, toi oli ehkä. Joo.
Candy grape. Oh. Me saatiin itse pyytää mitä musaa me halutaan soittaa. Tää on Blessed. Tää hetki on Blessed. Me ollaan Brixtonissa. Sakka Nigerian food. Lähtiin Saran kanssa eri teille. Mä näin Design Exhibition ja se meni London Museum. Oh, you don't want that rush. Let's see us. Let me freestyle. Yo, them done the best now. Worst time mercy. On niin aikaisin liikkeellä, että mikään ei edes ole avautunut vielä. Jep. Joten kohta aukeaa joku 2. Ihan silleen asian äärelle kysymään englantilaista aamupalaa. Nami sitten. Me nyt tehtiin yksi tommonen paistettu tomaatti. Se oli missing. Ensimmäinen English breakfast. Ikin. Toi ole. Ja sitten meillä on sellaiset sairaat cappuccinot ja Tämä näyttää hyvältä. It's you that I open when I pull my shades up. In the milk I am pouring in my cereal bowl. tää tuntuu ihan samalta kun mä oltais palvelettu takas Sri Lankaan. Toi on vaan ihan täynnä. It's you. London, actually here. So we also like, yeah, it was like, she comes up to the van and she slams my door. What? Niin tarina, tää tarina. Meidän tarina alkaa tästä. Mukava nainen. Oikein tällainen seikkailijasielu oli se. Toi kirkko näyttää joltain linnalta. Mitä? Tää on niin sepä. Ok, nyt lähtee meidän vaellus. Pitäisi olla mun mielestä joku 4 tuntia tai 4,5. Ja täällä tuulee vähän. Pieni update. Me erottiin Ennakaan, koska se halusi kävellä ripeästi ja tästä tulikin nyt tämmönen viidakkoseikkailu. Mulla ei oo kenttää ja mulla ei oo mitään missä mä oon. tää spotti, meistä kiviä.
jossain. Täällä nyt tässä on joku polku ja sitten siellä oli varmaan 5 muutakin polkuja. Nyt tuli jossain polulta ja... made it. Ja Thing is, meidän bussi ei ikin tullut tänne. Ja ei oo juni, ei oo busseja, ei oo mitään. Ja on yö ja meillä on majoitus, koska se oli yöbussi ja se oli meidän majoitus. Ja täällä on kylmä. Ja meillä on joku molemmille joku 4% akkuu. joo, meillä ei oo akkuu eikä netti. Eikä oikeastaan. rahaa. Meillä ei myöskään ole mitään todistetta. Joo, niin sit tässä on nyt siis sellainen juttu, että okei, täällä oli semmonen ihana leide, mikä otti sinne National Expressille, että missä on se bussi. Ja sitten on sillä, että joo, no me vaan skipattiin tää teidän pysäkki, koska tuolla on vähän tuommoista tää roadworkia. Niin sitten ne oli, että no menkää tohon Camborneen menevään bussiin. Mut sit sekään ei stopannut tähän. Niin sit nyt ne tuolta National Expressista noille pariskunnalle oli silleen, että no joo, ostakaa vaan taksi, se ei sale enää oo siellä se bussi. Niin sit me mietittiin, että Se on niin iso riski olla jossain keskellä jotain sellaista kaupunkia homeless yöllä. Se on niin iso riski, koska me ei tiedä, onko se bussi siellä. Täällä on 2 ihmistä. Tuossa on 1 iso yöbussi. Ja siellä on vaikka 30 ihmistä. Ja sitten on niinku 2 ihmistä, ketä soittaa silleen, vittu mun pitää päästä aamulla töihin, että oottakaa. Luuletteko, että odottaa? niin totta, ei ne kyllä varmaan oota. Ei se kyllä varmaan oota. Jokainen loma tarvitsee myös smoothin lopputuloksen. Ollaan menossa tänään illalla sinne Richardille. Nyt tänään huipentuu tää meidän seikkailuelämä, kun se on siis joku, siis sen siinä Couchsurfing profiilissa lukee, että se on 70-vuotias tai 65 plus. Tai mä en tiedä mistä se tuli, niin että se olisi vanha mies. Mutta sitten se WhatsApp-profiilikuva näyttää joltain niinku 25-vuotiaalta. Sitten silloin niinku siinä sen Couchsurfing-profiilissa niin oli paljon kuvia, missä se myös näyttää ehkä niinku 30-vuotiaalta. Okay. Life has changed since this day. I am going to be in strangers' houses very often. Jep. On ollut aivan ihana reissu. Ja me oltiin justiinsa onnistuneesti tuntemattoman ihmisen kotona uinumassa ja hän oli erittäin mielenkiintoinen tyyppi. Sori. Hello guys! Vika ilta Lontoossa on nyt ohi. Ja se oli eka epic fail ja sit se oli success. Epic success. Okei, nyt me kerrotaan tässä tarina. Me käveltiin, me oltiin menossa Camdeniin. Ja sitten se oli kiinni se pysäkki. Ja se oli, että älkää tulko tänne. Sitten me mentiin jonkun sirkuspaikan ohi, missä oli silleen erittäin sellaisia clean dude oli siinä junassa. Sitten me mentiin sinne. Alakerrassa oli iso meininki. Sitten yläkerrassa meitä tultiin lirkuttelemaan ja alkoi ihan hirveästi ahistumaan. Sitten me vaan ryntäsin pois sieltä talosta. Sitten me mentiin istuskelemaan pikkusen aikaa. Sitten me oltiin, että okei, mennäänkö me takaisin. Sitten mentiin sinne oville takaisin. Ja sitten ne torjui siinä ovilla ja sanoi, että no comment. Ja sitten me lähdettiin vaeltamaan jonnekin paikkaan. Ja sitten me päädyttiin semmoseen influencer bushy beach johonkin illan Social club, whatever that means. Kaikki kiils ja kaikki pääsi tälleen. Siis paitsi jotkut veti sairaasti. Mä en ole ikinä ollut paikassa, missä on niin paljon hyvänäköisiä ihmisiä. Jengi näytti niinku suoraan Pinterestistä.
Kaikki oli kuvakirjasta. Okei, DJ oli vähän aloittelija aluksi, mutta ei se haittaa, Se koska kokeili jos kaikkea siellä on hyvä atmosfääri, niin ei se haittaa vaikka transitions vähän. Nyt mistä me Läkkää. transitionataan meidän Okay. The trip is over. Goodbye.